jos oisi herkkuva, niin herrat ite tekis sen. Mutta kun se rankko on, niin sen saa tehdä työläinen. Känsät siitä palkaksi saa, hattua kun heiluttaa. Tanki jos ei jyskähtäis, niin pomo yskähtäis. Herrat makaa hotellissa, rauhassa ja levossa. Paitsi jos on sattumalta lentokentän tevossa. Mulla ei oo autokaa, jotta pääsis seutulaan. Mutta tietä piisaa juu ja uutta valmistuu. On hurjat hommat valtiolla, ei niissä taida järkeä olla. He yksi mies kun kuopan kaivaa, niin toinen täyttää montun taas. Juu kävi kerran Albertille, kun Kalle kaivoi kuopan sille. Mä kaikki mahtunut ei kuoppaan. No entäs sitten? Arvatkaas. En arvo. Kalle töihin läksi ja kaivoi kuopan syvemmäksi. No silleen hän ne pulmat selvii. Se Kalle on niin järkimies. Järki se mullakin pääkopan täyttää. No nuomasta ei sitä hoksaisi. Nyt jos mä viittisin nyrkkiä käyttää, se olisi kun Ingeros hoksaisi. Sillekin tullu on tollariloita vanhojen päivien varalta. Työmies se poimia saa kolikoita valtion pikatiesaralta. Herrat kun nyrkkiä pöytään lyöpi viskiä ja pian. Työmies se vampakin kannesta syöpii pintasian. Herrat kun hienosti iäntään säästää darling vassakoon. Työmies se pomolle suustaan päästää huh, ha, huu. Ja siitäkö se pomo vasta vim.